No niin, terve taas kaikille kesäautoystäville ja täällä ollaan taas Peräjärvelle, että lähdetään tekemään semmoista hommaa, että en tiedä. En itsekään nyt tiedä mitä tehdä, vaan pitää niinku tälleen improvisoida tämä koko jakso ja... No moro, mitä äijä? Onko se Teemun poka saanut keksejä? No ei oikeesti. Mennä se on lipsahtaa rumia sanoja, mutta sain korjattua. Nyt mennään tänne kauppaan ja... Oi hitto, mulla on tuo stressi ihan täynnä, pitää röökiä ottaa. Ah, no ehto on möllykkä tää sinulle. No terve, sulla on taas täällä lappuja. Eikö viime kertaa tänne riittänyt vai? Onko taas uusia tarjouksia tullu? Hetkinen, miksi täällä on niinku uudestaan? No niin! Elää nyt. Kaupa mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. No joo. Puottamassa voi jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä siitä. No voihan minä ton nipun ottaa mukaan, mutta... Niin, että voin ton nipun ottaa mukaan, mutta en tiedä sitten, että minä tulen kylälle takaisin, niin... Jos ei haittaa. Joo. Haittaako? No voi, no pakko kai ne ottaa, kun Teimo antoi keikan, sit se on hiljaa, ei voi kieltäytyä. Älä osu satsumma! Oi hitto, kun meni läheltä. Nyt tarvittaa myös, no tuolla on kalja, mutta mä haluan juoda maitoakin, niin... Ei tarvi ihan humalaa juoda, että lähtee jano. Kello on... Se on kohta 7, No niin, sä pitäis kotiakin päästä jossain kohin ja... Meillä on paska keikkaa muistin mukaan aika paljon ja tänään varmaan pidetään vappapäivä kuitenkin töistä. Ei ruveta tänne tekemään mitään hommia vaan eletään peruselämä. Johonkin jakson vois käydä tuolla kasinollakki. Oho! Kasinolla käyvät tai jossain muualla semmosessa viihtymässä. Nyt tulee tuo... Ja niin, tuo osu! Oi, näittekö mikä heitto? Se jäi sinne. Miksi toi niinku tuo ei lähtenyt minnekään nytte? Me ei voi miettiä, että pelataan markkalammaa tässä muutama markka, kun meillä on niin paljon rahaa nytte. Ja mietittävää mitä tehdään. Nyt se niinku pitää ottaa tänään joku 3 tai 4 jaksoa putkeen, niin nyt tässä on ongelma mulle, että mitä minä teen tämän koko ajan täällä. Tietenkin morjakki on testaamatta, mutta ne ei ole sille mitään erikoisia ja peliin on tullut myös uusi päivitys. Yksi asia lisätty, se on niinku, että bensapumppu kulluu nykyään. Eli satsuma on niinku paljon vielä helpompi kuin ennenkin. Tuli yksi kuluva osa lisää, niin tietää sitä, että remonttia on luvassa taas tulevaisuudessa senkin osalta. Pitäisi muuten vaihtaa ne iskaritkin, sen ralli-iskarit siihen ja no ja se sprintti uudestaan joskus. Koska niinku, kuka nyt tyytyy siihen luonnon sijoitukseen, mikä saattiin. Kyllä mä olin kyllä siihen tyytyväinen. Hetki, miksi mä otan rahaa? Todeko mulla oli jo? Ahaa. Viimeinen rullaus. Tietenkin hävittiin taas kaikki, se ei yllätä kettää. Joo, se oli semmonen. Nyt kustaa tänne kauppaan sitten ja... Tarvittaa varmaan röökiä ottaa ainakin tosta... kotimatkalle. Meillä on kiljut tulossa. Voi ostaa muutama sokeri tuosta. Rööki, aski, pari ruokaa. Sipsipussi, noin herkutellaan vähän ja... Ai niin, mutta pitäisi tuo... Aatokki vie sen maalaukseen, sekin on unohtunut. Ja se metallivaria maksaa jonkun verran, niin... Nyt voisi tehdä semmosen tässä niinku suunnitelma, että kerättää rahaa siihen metallivärriin ja tehdään nyt niinku varmaan ensi jakson töitä vähän. Ja jaetaan niitä lappuja pitkin kyliä, niin saadaan sitten joku 10 000 vähän reilu, niin sitten meillä on sopiva summa. Onko vielä tällä polttoainetta? Joo, tuo riittää hyvin. No auka se ihme, se ei mä sun pupii kiinnostaa. No se ihme homma, kun
Miten mä auto heittää näin paljon tälle? Onko se renkaat lähtenyt irti? Joku veny varmaan vanteinen pävinneen niinku tästä autosta yöaikana varastanut. No ei sen, että on ainakin renkaat ja vanteet, joo. Nyt pitäis tää... Näin, saako nyt otettua ilmasta? Ei saa, joo. Ihan perseestä. No jäätään nyt äkkiä tähän muutamaan laatikkoon. Se lähetään kotiin. No. Yks lappu. Saattaa vaan asukkaita vituttaa, kun tulee viikonloppu aikana tänne 10 samanlaista mainosta. Mennä ei saa edes enää. Odotetaan tonne maahan, nuin. Näitä vaan pitkin kyliä tälle heitellä näitä lappuja. Kyllä ne niinku tuulisti vie joku talon nurkille ja joku huomaa ne. Joo, tuo ei saa enempää. No saatiin ainakin pari mainosta jaettua. Mennään vielä tuolta tuon postilta, kun katsoista lähdetään kotiin äkkiä. Tää rupee muuten hämärtymään. Miten mä oon seoks tonnu niin korkealla? Tää tuo mittari on tuolle. Hetkinen. Vähän on niinku tuo mittari rikki nytte. Jaahas. Tuo niinku heittelee noin paljon. Miten ihmeessä? Pitää nyt kahtoo tuo... auto, että onko tuolla niinku kaikki kiinni tuolla konehuoneessa ees. Niinku mitä ihmettää. Akku on. Entä se onko mulla tällä... En kyllä tiedä, mikä nyt niinku... Nakittää vähän tuo mittari, joka huolestuttavasti... tatti vaan, joo. Tattipää. Tehän voi nyt tälleen taas, että... No hän se sammu kokonaan, eli... Jaa... Joku vaan laittoi jotain kommenttia, se on suvispinti aikana, että akku olisi tippunut. Kun... Tuo mittari pimeni, mutta katsottaa, en tiedä. Onko se irti? Yleensä kaikki on kiinni. Taas kyllä Jani vettää jossain. Tuolla, miten se on niin nyt nuin pistänyt tuon mapin ympäri? No ei se mitään. Tule, täällä kaikki on kiinni. Näin. No, ehkä parempi, että tuo mittari ei toimikaan, niin ei ainakaan häiriä, että seokset pomppii tuolle. Konepelti kiinni ja lähettää liikkeelle. Hyvin se kyllä ajaa nykyään tuo. Hei, älä aja poikien yli! Nyt on vähän kyllä vaarallista touhua tämä. Mitähän käy Sani aikaa nyt yli? Meneekö se vaan nyt läpi sitten? Kyllä näkki mä niihin voin törmätä tulla satsumalla. Ah, se lähti pois, just. Rekki ilo loppui lyhyen sitten. Eli nyt mennään kotiin ainakin ja... Mennään ihan niinku kiltisti nukkumaan. Nyt on hyvä biisi radiossa. Mä veikkaan, että tuo Jokke soittaa meille. Tääkin pitäis kuskailla vähän enemmän. Tässähän ne on. Juhannusäät. Jaahan, ne ei voi jakaa kuin osaa laatikosta. Joo. Siinä kun niinku aikaraa, että minun voi jakaa uudestaan, niin osassa laatikossa niinku on varmaan vähän timeri erilainen. Aha! Miten se suihin kovasti? Nyt lähdetään perään. Miten se niin kovasti veti tuolla autolla? Äkkiä. Lähdetään Turon perään. Ihan pakko lähteä niinku... Ihmettä, mutta ei se noin kovasti ajaa. Nyt me niinku mennään tätä kautta kotiin ja... Onko tuo kasino nyt avannut, jos käytät sielläkin? En kyllä. Ja oi. Sitten pitäisi ruskokki johonkin jakso hakkeen vara-autoksi. Ja uittaa jossain järvessä, että se ampiespesä lähtee pois siitä. Niin... Senkin hakureissu on johonkin, sitten meillä on... Onko mulla latoautokin hakematta vielä? Sitäkään en muista. Onko mä kaksi hakenut? Se yksi pikkunen pitäisi hakkee. Niin sitä saa rahaa vähän sen... siihen maalaukseen niinku...
mukavasti. Onkin tekevistä kyllä on. Silleen kun miettii tälleen tarkemmin. Tämmöstä pikkuhommaa joka paikassa. Mullakin oli muuten postilaatikko. Nyt se on tässä eessä sitä hidastelemassa. Saakohan tälleen siihen nopeutta, kun laittaa sormea täällä eri autossa. Miten passa tuon perra aijia. Tuossakin on postilaatikko, okei. Kaasua nyt! Eikö se romu kulee? Hyvä, kun voisinko tälle härätä, että laittais keskisormen täällä pystyyn, niin se laittais kaasua vaan. No, tää ei tää toimi. Oi, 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 pomppi. Nyt pitäis päästä tuo ohi jossain, että tässä niin mä pääsen kotiin nopeammin. No, ei jaksa kattoo sun haamaa. Niinko... varmaan tässä aikoina tulee peli uutta sisältöä. Nyt vaikka mä lähden tuossa perjantaina aamulla pois, niin siis kotto lähden pois, niin mä en varmaan tuleeko mä sitä vaan jään kahden viikon päästä takaisin kotiin, niin eli en oo sitten testaamassa päivitystä, jos tulee jotain. Se testaillaan sitten helmikuun puolella, kun tulen kotiin. Mutta niinku elikkä huoli, kun kyllä videota on valmiina nytte. Tämä niinku on kun tämä kuudes video, mitä nauhoitan ennakkoon nyt, ja tavoite on se 10 vähintään, niin nyt tässä on sille torstaipäivä tässä aikaa nauhoittaa. Plus kouluillalla, niin koulun jälkeen tietenkin vähän vielä tehdä jotain, niin nyt tämä torstaa mun tässä nauhoitan, mikäs päivä tänne on 24.1. Niin tänne joku 5-6 video nauhoittaa, niin sitten on valmis kato niinku videoita kaikille. Nyt lyy vaan ohi. Nyt lyy vaan ohi tässä. En uskalla, on niin ahas reikä tuossa, en mene tuonne. Oho. Mutta joo, nähdään tuolla kotona. Mennään unten maille ja lähdetään sitä jatkamaan tai jaksoa sitten eteenpäin. Ai saakeli, nyt sattuu vahinko tässä. Toivon mukaan auto ei hajonnut. Lähdin tuossa ohittamaan tässä suoralla, niin imas penkkaan tuon etupään ja vein niinku auton kylelleen. Nyt on niinku... siinä mielessä paha, mä niinku jäljestä nyt näette jäljistä tuossa, että toivon mukaan nyt nuo ripustukset ei hajonnut autosta. Oi saakeli, kappau. Kyllä kaikki siitä näyttää, että ei oo mitään hajonnut. Eli onni onnettomuudessa ja hommat jatkuu. Täällä ollaan ja selvittiin matkasta. Huomasin semmosen homman tuossa kotitiellä, että etupäästä puuttuu joku puskuri. Tästä se puuttuu se huulispoileri, vai mikä onko se tuolla keskellä tietä. Kato, että mikä sillä on, niin se oli semmonen tiellä. Mutta nytten mennään tänne näin, niin kuin näette, meillä on YK. Meillä on 3 paskakeikkaa, keikkaa vaan, onko täällä lasku, tuota ei passaa maksaa. What? Just. Eikö miksi tuo paketti aukes? Eikö joo, laitetaan makkarat tulemaan tässä. Mikä se oli tuo levy? Laitetaan tuo kutosille, että niinku tämäkin toimii, että kun hellaa muistanut edes koko pelissä enää. No niin pitkäänkään niinku... täällä on niin paljon kaikkea tullu nykyaikana tähän peliin, että ei muista enää tämän, näitä pikkujuttuja. Jossa on se kahvipannukki, pitäis sekin hakkeen ja... no antaa siinä olla, mennään... veden kautta nukkumaan ja... jos jokke soittaa, niin lähdetään se hakemaan tottakai. Jos ei soita, niin sitten... varmaan poltettaanko mökki, en tiiä. Nyt pitää vähän röökiä tästä ottaa. Niin laskee tuo stressi alta pois. Ja nämä nyt ei palaa tähän, minä tiedän sen. Mä oon kerran testannut. Nukkua menen, ei kerki paistua yhtään sinne. Joo. Röyki käestä. Unten maille. Paljon kello. Se on 10, okei. Ei soittanut jokki, okei. Eipä se haittaa. Ja nyt on lauantai. Aha. En oo kypsynyt ollenkaan. Täällä onko minä täällä... jotta polttoa, että minä olen tästä tuo paska tulleen. Grilliä, mutta ei tajaa hiiliä olla.
No mä oon niinku... Mä täällä on mehupulloja täysiä. Mitäs nämä täällä oli? No nuo on tyhjä, niin voidaan tuonne heittää ne muitten luokse, koska kilutkin on valmiina kohta. Se on hyvä homma. Nämä vaan niinku tänne. Ja. Nyt tultiin sitten umpikuja, kun tultiin tänne kotiin. Täällä ei oikeastaan niinku mitään nyt oo. Tämä on niinku kypsä tämä. Ehkä. Hyvin kyllä kuulenikin. Hyvin kärissee. Tän on... Oi kaanilla. Kyllä ne tässä lämpee. Tämä on hyvää. Niinku näette, varja on tullut tähän päähän. Et mitään grillijälkiä, mutta... Mulla ei maakkarat vaan tässä... nyt! Oi! Katokkee! Siinä se on. Kyllä tännekin voi maakkarat lämmittää, mutta en kyllä suosittele. Ei välttämättä niinku kovin järkevä idea oo. Täällä onkään ruokaa meillä. Voitais mä viettäni varastoon. Oli valmiina ketä sipsejä, niin saakeli sit tulla. Oi, täällä on... Nyt on makkaraa meillä. Tehdäänkö tämmönen makkarapötkö tähän? Tämmönen makkaratanko, mikä onko? Oi, kyllä. Se on valaamis. Noin. Kyllä tarvii paistaa nämä kolme sitten olla valaamita. Otetaan sitten uuni kiinni. Ruvetaan valmistautumaan tähän tulevaan jaksoon, eli... sehän lakas. Tehdään töitä. Niin saakelisti ja... Mulla on semmonen modikin varmaan sitten ensi jakson testissä. Se liittyy siihen työhommaan. Pitääpä kahtoa saako asennettua. Mutta semmonen varoitus kaikille, että... Freemit voi olla vähän alempana taas, mutta kun tehdään töitä, niin se nyt ei haittaa. Niin sitten nähdään se modi, minkälainen se on. Itekin kiinnostaa nähdä. Se liittyy tuon paskarekkaan. Nyt on valmiina nämäkin täällä hyvää. Otetaan vaan tuohon pötköön tuolle. Noin, toiselle puolelle myös pötköä. Noin. Tämä laitetaan tälleen. No siinäpä ne on nytte. Niin kun näette, siinä on makkara, tuommoinen pötkö. Sitten voisi aina ottaa aina lisää, kun konttaa. Tältä kontta yöllä humalassa kohtiin tätä niinku haistaa sen makkarasta tänne tulleen koira ja tuosta ruppee syömään. Ai, nuin ne syötti. Mutta joo. Ei mulla nyt tänään muuta oo, koska näköjään ei oo muuta. Nyt en ruppee aloittamaan seuraavan jakson ideoita tähän, koska tulee liian pitkä jakso, niin se on hyvä lopettaa tälleen pohjalle ja ovi kiinni. Tällä tyhjennetään nuo kolme kaivoa ensi jaksoon, testataan se modi ja... Muuten... Ihan normaali jakso tulossa, rahan keräystä totta kai. Meillä pitää se kilju kahta, onko se valmistaa. Valmistaa, ei oo. Mutta joo, kiitos kaikille. Sori nyt, jos niinku oli huono jakso. Vähän meni tälleen... Tämmöseen kotimatkaan vaan, mutta joo. Ei voi mitään, välillä käy tälleen, kun... Niin paljon ollaan kaikkea jo tehty, niin ei. Välillä löy pää tyhjä, ja sitten välillä on niin paljon ideoita, että ei kerki edes tehdä, mutta joo. Se on morjens. Haista paska. Ai että kun on hyvä. Rattu! Paskas housusta vaikka, leipä ei odota uutta.